puhua tänä iltana Raamatun peitellystä ja salatusta puheesta. Oletko miettinyt koskaan, minkä takia Raamattua ei ole kirjoitettu ihan selkokielellä? Eikö se olisi niin kuin paljon helpompaa, että siellä olisi kaikki kirjoitettu niin selkeästi, että uskovia ei tarvitsisi tapella ollenkaan keskenään? Eikö se olisi hieno homma? Että siellä olisi... Kaikki ymmärtäisi Jumalan tahdon. Ei olisi minkäännäköisiä erilaisia seurakuntia ja ei tarvitsisi kenenkään väitellä keskenään ja eikä tarvitsisi nähdä yhtään vaivaa, kun lukisi Raamattua. Se olisi niin ihan helppoa lukea. Se olisi hieno juttu. Jostain syystä Jumala valitsi sillä tavalla, että Raamatun sanoma on peitelty sanoma. Ja mä pohdin sitä, että mitä tapahtuu, jos se olisi kirjoitettu todellakin sellaisella selkokielellä, niin silloinhan tieto olisi rakkautta merkityksellisempi. Mutta Jumala on valinnutkin sen, että hän haluaa rakkaussuhteen. Ja koska hän haluaa rakkaussuhteen, niin hän haluaa, että me ollaan riippuvaisia hänestä. Ja siinä määrin, kun me ollaan riippuvaisia hänestä, niin siinä määrin hän pääsee puhumaan meille sanansa ja opettamaan meille sanansa. Mä ajattelin sitä, että jos olisi niin, että Raamattu olisikin todella kirjoitettu selkokielellä, että siellä olisi kaikki kirjoitettu valmista. Jeesus tulee 2028 kesäkuussa 30. päivä ja kaikki olisi valmiina odottamassa. Ja eikö se olisi ihan helppoa? Ja siellä sanottaisiin juuri, ihan kaikki olisi annettu ihan selkeät ohjeet meille ja ei olisi mitään ongelmia. Mä ajattelen myöskin tällä tavalla näin, että silloin tieto olisi rakkautta merkityksellisempi ja kuitenkin Matteus 22 kertoo meille, että suurin käsky laissa on rakasta Herraa sinun Jumalasi, juuri niin kuin toi äsken, kaikesta sydämestäsi, sielustasi, mielestäsi ja voimastasi. Silloin se olisi tämä, kuitenkin rakkaussuhde on tärkeintä. Ja mä ajattelen myöskin sillä tavalla, niin kuin juutalaiset rabbit ja monet ajattelee, että nyt kun me, jotka ollaan tutkittu kirjoituksia enemmän kuin muut, niin silloin me saadaan Jumalalta armo, kun me ollaan ahkerampia ja tunnetaan kirjoitukset parempia. Siellä joku sanoi silloin aikoinaan Jeesuksen aikana, että tuo kansa, joka ei kirjoituksia tunne, on kirottu. Ja tulee mieleen myöskin se, että silloin älykkäämmät ihmiset pärjäisivät paljon paremmin. Jos joku olisi älykkäämpi, niin se ymmärtäisi, olisi helpompi tutkia sanaa ja tyhmemmät ei pärjäisi ollenkaan. Mutta ongelma ei olekaan se, että kun Raamattu sanoo näin, että ensimmäinen korintolaiskirje sanoo tällä tavalla näin, että missä ovat viisaat, missä kirjanoppineet, missä tämän maailman älyniekat, eikö Jumala ole tehnyt maailman viisautta hullutukseksi? Jos joku on oikein viisas, älykkyysosamäärä menee ja huitelee jossakin siellä 150 päällä, niin yleensä niitä ei näy täällä uskovien keskuudessa. Koska ne ajattelee, että ei ne tarvii. Jos ihminen on oikein vahva, oikein kyvykäs ja oikein viisas, niin ei se tarvii Jumalaa mihinkään. Ja usein kun mä kuuntelun jonkun verran Richard Dawkins, joka on maailman tunnetuimpia ateisteja, hän on biologi ja kuinka hän pilkkaa Jumalaa ja hän naureskelee ja sanoo teurastajan evankeliumia. Ja mä ajattelin, millähän hänkin itseään puolustaa kerran Jumalan valtaistumen edessä. Ei ole mitään, ei ole yhtään mitään. Ja sen tähden mä oon usein pohtinut sitä, että juuri tätä ajatusta Raamattu on kätketty sanoma, tämä on peitelty sanoma ja mä rupesin joskus oikein pohtimaan tätä, että miksi Jumalan sana on peitettyä puhetta. Ja mä ajattelin, että se ainoa ja selkein syy tähän on se, että hän haluaa rakkaussuhteen meidän kanssamme. Niin, että me ollaan niin riippuvaisia hänestä, niin kuin pienet lapset on riippuvaisia isästä. Muistatte tilanteen, olette varmaan nähnyt, että teillä on ollut omia lapsia, kun lapselle tulee kyselykausi. Kun se menee, isä, mikä toi on ja mikä toi on ja koko ajan kysellään. Mä uskon, että Jumala haluaisi, että meillä olisi niin kuin hänen sanansa suhteen aivan samanlainen asenne. Että hei, mitä tää?
mitä tämä jae tarkoittaa ja mitä toi tarkoittaa. Koska mä ajattelen näin, että monta kertaa kun me ollaan, jos me ollaan luettu Raamattua vuosia, niin me luetaan sitä, että mä tiedän ton jo, tonkin mä tiedän, ton mä oon lukenut jo. Ja ajatella ollenkaan sillä tavalla, että sieltä koko aika Jumala haluaa avata meille uutta. Koska Raamatussa on myöskin syvyys. Ja siellä on syvyys, niin Jumala haluaa sieltä antaa uusia ajatuksia. Ensimmäinen Timoteuksen kirja 1.5 sanotaan, että käskyn päämäärä on rakkaus. Joka tulee puhtaasta sydämestä, hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. Ja se on käskyn päämäärä. Ja se on se, mihin Jumala haluaa meitä koko ajan viedä. Mutta tämän aikakauden päämäärä, oletko huomannut, on tieto. Mitä enemmän sä tiedät, niin sitä enemmän sulla on niin kuin valtaa. Kun huomannut, kuinka ihmiset tänä päivänä... Mietipä, kuinka monta kertaa olet katsellut uutiset tänään. Kännykästä tai läppäristä, joku sanoo, en kertaakaan. Mutta se, että aika paljon ihmiset on riippuvaisia tiedosta tänä aikana. Tieto on jotain semmoista, tieto on valtaa. Ja muistakin kerran, kun oltiin erässä juhlissa ja me keskusteltiin siinä asioita sitten ja yhdellä kaverilla oli kännykkä ja me puhuttiin jotain, se tarkisti faktoja koko ajan. Se tarkisti faktoja, mä sanoin jotain, ei, se ei ole niin paljon, Suomessa ei ole niin paljon ukrainalaisia, kun sanoin, että Suomessa oli vain joku 60 000 ja koko ajan tarkisti faktoja sitä mukaan, kun keskusteltiin. Mä ajattelin, että pitäisikö mun sanoa silleen, että on muuten pikkusen ärsyttävää, mitä mä teen, mutta en sanonut. Mutta tämä on juuri tämä ajatus siitä, että käskyn päämäärä ei ole tieto. Käskyn päämäärä ei ole se, että meidän pää paisuu, vaan meidän sydän avartuu. Et me täytymme rakkaudella ja opimme tuntemaan Jumalan, joka on rakkaus. Ajattele, jos Jumala, Raamattu sanoo, että meidän Jumalamme on tieto. Ja käskyn päämäärä on tieto. Se olisikin aika tiukka juttu silloin, että ei. Käskyn päämäärä on rakkaus, käskyn päämäärä on luonteen muutos, ja Jumala haluaa, että me todella opimme tuntemaan hänet. Ja täällä on Matteuksen evankeliumissa luvussa 13 onkin mielenkiintoinen kohta, missä opetuslapset joutuivat pohtimaan juuri tätä asiaa. He joutuivat pohtimaan, että miksi Jeesus puhuu peitetyin sanoen koko aika. Kansa ihmettelee, ei ymmärrä, mitä hän puhuu ja miksi Jeesus puhuu näin. Jeesus lähti sinä päivänä asunnosta ja istui järven rannalle, Matteus 13, siitä alusta eteenpäin. Hänen tykönsä kokoontui paljon kansaa, jonka tähdenä astui veneeseen ja istuutui, ja kaikki kansa seisoi rannalla. Ja hän puhui heille paljon vertauksilla ja sanoi, katso kylväjä meni kylvämään. Ja hänen kylväessään putosivat muutamat siemenet tien oheen ja linnut tulivat ja söivät ne. Toiset putosivat kalliolle, jossa ei ollut paljon maata ja ne nousivat kohta oraalle, kun niillä ei ollut syvää maata. Mutta auringon noustua ne paahtuivat ja koska niillä ei ollut juurta, niin ne kuivettuivat. Toiset taas putosivat orjan tappuroihin ja orjan tappurat nousivat ja tukahduttivat ne. Ja toiset putosivat hyvään maahan ja antoivat sadon, mikä 100, mitkä 60, mikä 30 jyvää, jolla on korvat, se kuulkoon. Ja tässä tulee juuri tämä asia, tämä ajatus, jolla korvat on. Jolla siis on, ei vaan, kyllähän Jeesus tietää, meillä kaikilla on korvat, kaksikin vielä kaiken lisäksi. Mutta se, että ne hengelliset korvat. Jolla on hengelliset korvat, hän tarkoitti sitä. Niin ne opetuslapsia tulivat ja sanoivat hänelle, minkä tähden sinä puhut heille vertauksilla? Hän vastasi ja sanoi, sen tähden, että teidän on annettu tuntea taivasten valtakunnat salaisuudet, mutta heidän ei ole annettu. Eikö tämä on vähän tyly vastaus? Ainakin tuntuisi siltä, että teidän on annettu tuntea, mutta heidän ei ole annettu. Jeesus puhui kaikille. Mutta ikään kuin nämä sanomat ei olisi tarkoitettu kaikille. Sillä sille, jolla on, annetaan ja hänellä on oleva yltä kyllin, mutta siltä, jolla ei ole, otetaan pois sekin, mikä hänellä on. Sen tähden minä puhun heille vertauksilla, että he näkevin silmin eivät näe ja kuulevin korvi eivät kuule, eivätkä ymmärrä. Ja heissä käy toteen Jesajan ennustus, joka sanoo, kuulemalla kuulkaa, älkääkä ymmärtäkö, näkemällä nähkää, älkääkä käsittäkö.
Sillä paatunut on tämän kansan sydän ja korvilla he työläästi kuulevat ja silmänsä ovat ummistaneet, etteivät he näkisi silmillään, eivät kuulisi korvillaan, eivät ymmärtäisi sydämellään, eivät kääntyisi ja etten minä heitä parantaisi. Mutta kun katsotaan tarkemmin tätä kertomusta, niin me nähdään tässä, että kysymys ei olekaan siitä, etteikö Jumala haluaisi, että kaikki ymmärtää, etteikö Jumala haluaisi kylvää näitä siemeniä kaikille. Tässähän kylväjä lähti kylvämään ja heitti kaikenlaisiin maaperiin sitä siementä. Ihan kaikenlaisille ihmisille, ihan kaikenlaisissa elämän tilanteissa oleville ihmisille. Nyt ongelma onkin se, että mikä on ihmisen vastaanottokyky, tai ihmisen halu ottaa vastaan, tai ihmisen halu kuunnella, ja kuinka paljon ihminen arvostaa niitä sanoja, mitä hän kuulee. Nimittäin ensimmäiset siemenet meni tielle, ja jossain toisessa evankeliumissa puhutaan siitä, että ne tallaantuivat. Eli tämä siemen kuvaa julistettua Jumalan sanaa. Puuttua Jumalan sanaa. Ja ne, jotka sitten, kun tämä puhutaan, että osa siemenistä putosi tielle, niin ne tallautuivat. Ihminen kuulee sanan, Jeesus selitti hänen opetuslapsilleen myöhemmin tätä, että mitä tämä itse asiassa tarkoitti. Että osa siemenistä putoaa tielle. Mä jatkan vielä tuosta. Mutta autuaat ovat teidän silmänne, koska ne näkevät, ja teidän korvanne, jotka kun ne kuulevat. Sillä totisesti minä sanon teille, monet profeetat ja vanhurskaat ovat halunneet nähdä, mitä te näette, eivätkä ole nähneet, ja kuulla, mitä te kuulette, eivätkä ole kuulleet. Kuulkaa siis vertaus kylväjästä. Nyt Jeesus oli heti valmis kertomaan ja selittämään, mitä hänen puheensa tarkoitti niille ihmisille, jotka tuli kysymään häneltä sitä. Eli tässä tulee tämä sanan arvostaminen, missä määrin ihminen arvostaa sana, niin hän saa sitten kyllä myöskin selityksen sille. Kun joku kuulee valtakunnan sanan eikä ymmärrä, niin tulee paha ja tempaa pois sen, mikä hänen sydämensä kylvettiin. Tämä on se, mikä kylvettiin tielle. Eli tiellä tuli juuri nämä linnut ja söi ne. Ja ajatellaan esimerkiksi, kun ihminen tulee kokoukseen, hän kuuntelee tai katsoo netissä, tänä päivänä on netissä niin paljon erilaista julistusta, hän kuuntelee, mutta hän ei ymmärrä sitä, mitä hän kuuntelee. Mitä silloin pitäisi tehdä? Jos hän ajattelee, okei, en mä ymmärtänyt sitä ollenkaan, no antaa olla. Ja tässä oli juuri tämä, mistä Jeesus varoitti, sitä antaa olla asennetta ja lähtee sitten pois. Ei ymmärrä, ei välitä ottaa selvää. Ja silloin kävi juuri tämä, että linnut tuli ja söi ne siemenet. Eli ne siemenet varastetaan meiltä. Eli ne ajatukset, mitkä pyörii meidän mielessä ja me pohditaan sitä, mitä me kuultiin hetken aikaa, mutta me emme ymmärrä. Ne ajatukset otetaan pois, ne varastetaan meiltä. Tämä maailma varastaa sen meiltä. Kun mennään kotiin, aletaan lukemaan uutisia, katsotaan jotakin telkkaria, katsotaan filmejä, niin se maailma varastaa ne ajatukset meiltä, eikä ne siemen pääse silloin juurtumaan. Se on yksi vaihtoehto. Se on juuri tämä, että ollaan jonkun auktoriteetin alla. Joku muu hallitsee meidän mieltämme ja silloin niitä sanoja, niitä puhuttuja sanoja ja niitä ajatuksia, jotka ruokkis meitä, niin ne varastetaan. Se on yksi vaihtoehto. Silloin se siemen ei pääse ollenkaan juurtumaan. Mitkä kalliolle kylvettiin, on se, joka kuulee sanan ja heti ottaa sen ilolla vastaan. Mutta hänellä ei ole juurta itsessään, vaan hän kestää ainoastaan jonkun aikaa, kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, niin hän heti lankeaa pois. Eli tässä on toisenlainen maaperä, toisenlainen ihminen. Taikka sitten ihminen voi ottaa jonkunlaista julistusta vastaan, mutta sitten kun tulee sellainen julistus, mistä ei pidä, niin hän ei otakaan sitä vastaan. Meidän sydämessä voi olla myöskin monta erilaista maaperää. Voi olla kovuutta jollakin elämän osa-alueella, taas sitten muokattua maaperää jollakin elämän osa-alueella.
Sitten me voidaan olla jonkun asian esimerkiksi, otetaan myös sosiaalinen media, sen auktoriteetin alla, ja silloin meille kylvetään siemeniä, Jumala haluaa opettaa meitä, niin kuitenkin me ollaan niin kiinnostuneita siitä mediasta, me vietetään siellä niin paljon aikaa, me menetetään se puhe, mikä Jumala on antanut meille. Se on yksi vaihtoehto. Tai sitten tämä juuri, mikä Kalliolle kylvettiin, että meidän sydämessämme on kovuutta jollakin alueella. Me kuullaan sanoma, se koskettaa meitä, mutta me ei suostuta murtumaan sen sanan vaikutuksesta. Me ei suostuta antautumaan sen sanan ohjaavan vaikutuksen alle, jonka seurauksena se sana ei saa muokata meitä, se ei saa murtaa meitä, se ei saa juurtua meihin, se ei saa alkaa rakentamaan meitä. Tässä on niin kuin toinen vaihtoehto. Ja Jeesus jatkaa täällä vielä ja hän sanoo tällä tavalla näin, että mikä taas orjan tappuroihin kylvettiin on se, joka kuulee sanan, mutta tämän maailman huoli ja rikkauden viettelys tukahduttaa sanan, että hän jää hedelmättömäksi. Eli tässäkin on sellainen tilanne, että ihminen kuulee, ottaa sen mielellään vastaan, mutta sitten hän joutuu taistelemaan sen sanan pohtimisen ja sanan vaikuttaman rauhan ja sitten myöskin sen murheen ja huolen tähden, mikä hänellä on. Hän ei siis löydä sen murheen ja huolen tähden lepoa ja rauhaa niin, että hän voisi pohtia sitä sanaa ja antaa sen sanan juurtua itsessään ja murtaa itseään ja vaikuttaa itsessään. Eli tämmöisiä ongelmia meillä kaikilla on. Ja tämän tähden Jeesus sanoi juuri, että meidän tulisi päästä tähän seuraavaan vaiheeseen, minkä hän vielä tuo tässä. Mutta mikä hyvään maahan kylvettiin, on se, joka kuulee sanan ja ymmärtää sen, ja myös tuottaa hedelmän ja tekee mikä 100 jyvää, mikä 60 ja mikä 30. Eli minkälainen on siis hyvä maaperä? Hyvä maaperä on sellainen, mikä on muokattu maaperä. Mekin tultiin tänne autolla, me nähtiin tuossa, niin siellä oli maanviljelijät oli jo kyntämässä ja muokkaamassa maaperää. Ja sinne oltiin sitten laittamassa myöskin kylvämässä siemeniä. Niin juuri tämä ajatus siitä, että meidänkin sydämemme on muokattu. Eli sana on alkanut vaikuttamaan. Se on alkanut näyttämään meille, missä on kovuutta. Se on alkanut näyttämään meille, millä elämän osa-alueella me olemme jonkun muun auktoriteetin alla, niin että me emme itse hallitse omaa sydäntämme, me emme itse hallitse omia ajatuksiamme. Ja me olemme nähneet sen, me olemme suostuneet nöyrtymään Jumalan sanan alle, me olemme suostuneet murtumaan, erottamaan aikaa Jumalalle, erottamaan aikaa hiljaisuuteen ja sitä kautta sitten sana on päässyt vaikuttamaan ja murtamaan meitä. Ja mä ajattelin juuri tätä, että monet kuuli tämän vertauksen, mutta ihmiset eivät ymmärtäneet, he eivät ole kiinnostuneet ottamaan selvää ja sitten he menivät pois. Ja monta kertaa on niin, että jos me emme ymmärrä, niin me saatamme loukkaantua Jumalaa. Aika monet mä oon kohdannut elämässä ihmisiä, jotka on loukkaantunut Jumalaa. Ja se johtuu siitä, että ihminen ei ole ymmärtänyt, mitä Jumala puhuu. Jeesus joutui kokemaan tätä ihan samaa Johanneksen evankeliumissa luvussa 6, niin kun hän puhui, niin ihmiset eivät ymmärtäneet hänen puhettaan, ja he loukkaantuivat häneen, ja sitten he menivät pois. Ja sen tähden me eletään tämmöistä ajakautta, missä on varkaita,
Siellä vihollinen yrittää monella tavalla varastaa meiltä sitä totuutta, jota Jumala haluaisi meille antaa. Jeesus viittasi tässä kertomuksessa myöskin siihen, että jos ihminen ei yhity ja kasva, niin hän paatuu ja pikkuhiljaa erkanee Jumalasta. Eli ei ole olemassa staattista tilaa tässä maailmassa. Niin kuin me tiedetään kaikki, kun me vanhennutaan fyysisesti, niin ei ole staattista tilaa. Ei voida sanoa, että herra, vaikuta nyt niin, että mä olisin 5 vuotta ihan samanlainen, että mä vanhenisin yhtään. Ei toimi. Eli ihan sama juttu on hengellisessä mielessä. Joko kasvu, eteenpäin meno tai taaksepäin meno. Ja tämän tähden on niin tärkeää. Ja tämän saarnan ydinajatus on, ja Jeesuksen puheen ydinajatus on tämä, että hän haluaisi, että me muodostettaisiin suhde Pyhän Hengen kanssa. Me kaikki opitaan tuntemaan Jeesus, kun me tullaan uskoon. Me opitaan tuntemaan sanan kautta, kuka Jeesus on, mitä hän on tehnyt, millä tavalla hän haluaa viedä meitä eteenpäin. Mutta mä olen huomannut tämän. Kaikki uskovat eivät jollain lailla joko halua tai osaa muodostaa suhdetta Pyhän Hengen kanssa. Pyhä Henki on kuitenkin persoona, joka asuu meissä. Hän on lähin persoona, hän on Jumala maan päällä. Ja sen tähden tämä suhteen muodostaminen Pyhän Hengen kanssa on äärettömän tärkeä, koska Pyhä Henki on sinun opettajasi. Kuka uskoo? Amen. Hän on sinun opettajasi. Hän on sinun puolustajasi. Hän on sinun asianajajasi. Ja sen tähden Pyhän Hengen kanssa tämä suhteen muodostaminen on niin tärkeä. Ja siihen tämä kertomuskin viittaa. Eli tämä siemen kylvetään uskovan sydämeen, niin se alkaa kasvamaan siellä ja se alkaa tuottamaan hedelmää. Minkälaista hedelmää se tuottaa? Se tuottaa ensinnäkin rakkautta, eli hengen hedelmää. Mutta se tuottaa myöskin hengen lahjoja. Se alkaa vaikuttamaan sitä, että myöskin profetaalisuus alkaa tulemaan meidän elämässämme esiin. Ja sitä, että me olemme ymmärtämään, että mitä Jeesus näillä puheillaan oikein tarkoittaa. Ja täällä kolossalaiskirjeessä toisessa luvussa, jakeet 1-3, siellä Paavali kirjoittaa sanoo näin. Sillä minä tahdon, että te tiedätte, kuinka suuri kilvoittelu minulla on teidän tähtenne. Ja laudekialaisten ja kaikkien tähden, jotka eivät ole minun ruumiillisia kasvojeni nähneet, että heidän sydämensä yhteen liittyneenä rakkaudessa saisivat kehotusta omistamaan täyden ymmärtämyksen koko rikkauden ja pääsivät tuntemaan, huomatkaa, Jumalan salaisuuden Kristuksen, jossa kaikki viisauden ja tiedon aarteet ovat kätkettyinä. Ja tämä on myös semmoinen ajatus juuri, että ne on kätkettyinä. Mä muistan, kun mä olin ihan pieni poika, varmaan joku tuommoinen 5-6-vuotias, mun vaari oli kuollut jo, ja mä menin kyselemään mummulta ja isä, että jättikö vaari jonkun aarteen? Ennen kuin se kuoli, lähti. Mä en tiedä, mistä se ajatus tuli. Vaari jätti jonkun aarteen, se pitää löytää. Ja sitten mä tongin koko talon, kaikki vintit joka puolella. Varmasti jätti vaari jonkun aarteen. Ja sitten myöhemmin mä kuulin, että vaari jätti aarteen. Nimittäin, kun hän oli vanhainkodissa ja mut oli viety sinne, niin hän oli siunannut mut ennen kuolemaansa. Siinä on muuten aarre. Kun saa siunauksen, niin te muistatte Jaakobinkin, kun hän pyysi, varasti siunauksen isä tai veljeltään Esaulta, ja Iisakki siunasi sitten Jaakobin siellä ja Jaakob niin paljon arvosti sitä. Ei hänen olisi tarvinnut sitä varastaa, kyllä hän olisi saanut Jumalan siunauksen muutenkin. Mutta ajatus tästä näin, että Kristus on aarre. Hän on aarre, joka asuu meissä. Et voi saada niin suurta lottovoittoa, että se menisi Kristuksen yli. Kuka on samaa mieltä? Et voi löytää sellaista aarretta tästä maailmasta, että se menisi yli sen arvon, Kristuksen arvon, joka on meissä. Eikä kannattaisi ottaa vastaan. Niin, älä muuta sano, se voi pilata jopa elämän. Kyllä. Joo, kyllä. Eli tämä on juuri tämä ajatus siitä, että
Kristus on uskovan sydämeen kätketty persoona. Mä usein kun mä kotona hiljennyn Herra edessä, niin mä yritän niin kuin jollain lailla käsittää, ymmärtää sen, että hän on persoona, joka asuu minussa. Kuinka siis minä en voisi kommunikoida tämän persoonan kanssa, joka asuu minussa? Eli ainoa asia, mikä estää sen kommunikoinnin, on se, että minulla on liikaa meteliä mielessäni, koska Jumala on rauha. Ja jos minä pääsen lepoon ja rauhaan mielessäni, niin silloin minä pääsen myöskin kommunikointiyhteyteen Jumalan kanssa, joka on rauha. Jeesus sanoi, että minun lampaani kuulevat minun ääneni. Ainoa este tälle kuulemiselle voi olla se, että me emme usko, että me voimme kuulla Jumalan äänen. Taikka sitten se, että meillä on niin paljon meteliä, että me emme voi kuulla Jumalan ääntä. Ja tämän tähden tätä meteliä olisi hyvä rajoittaa. Ja sen tähden Matteuksen evankeliumissa luvussa 6. Ja täällä sanotaan näin jakeessa 6, että kun rukoilet, mene kammioosi ja sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle, ja toinen alkuteksti sanoo vielä, maksaa sinulle julkisesti, niin että kaikki näkevät sen. Isäsi, joka on salassa. Missä salassa isä on siis? Jeesus sanoi, että pyhähengen kautta minä ja isä tulemme ja asumme meissä. Eli hän asuu siis, isä asuu pyhähengen kautta meidän sydämessämme. Ja sen tähden, kun täällä sanotaan, että mene kammioosi salaiseen varastohuoneeseen, kun katsotaan alkutekstiä, sulje ovesi ja rukoile isäsi. Mä oon usein ajatellut näin, että ei meidän tarvi mennä muuta kuin laitat silmät kiinni, niin olet siinä kammiossa just nyt. Se on se kammio. Se on niin lähellä. Jumala on niin lähellä. Raamattukin sanoo, sana on sinua lähellä. Se on sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Se on se uskon sana, jota me saarnaamme. Eli se on niin lähellä. Ajattele, ennen vanhaan juutalaisten tarvi lähteä 3 kertaa vuodessa viettämään juhlia, valsivat Jerusalemiin ja menivät temppeliin, temppelialueelle uhraamaan. Mutta Raamattu sanoo, että nyt me olemme, sinä olet pyhängen temppeli. 1 Korinttolaiskirje 3.16. Ei tarvi kauas juosta, eihän tarvi, että pääsee temppeliin. Silmä kiinni, niin saat temppelinsä saman tien. Joo. Ja sen takia tämä on niin mahtavaa aikaa, mitä me elämme, ja tämän saarnan tarkoitus on vain ja ainoastaan se, että innostaa sinua muodostamaan suhde pyhähengen kanssa. Että ymmärtämään tämä arvo ja se pelastuksen arvo, mikä meillä on, ja se, että me ollaan saatu niin paljon jo. Useimmiten me ihmiset ollaan semmoisia, että kun me katsotaan ympärillemme, me katsotaan kotiimme ja me katsotaan itseämme, niin me mietitään, että mitä kaikkea minulla ei ole. Ja mitä mun pitäisi vielä saada. Mutta monta kertaa olisi tärkeää muistaa, että meillä on jo Kristus, niin meillä on kaikki. Meillä on jo kaikki. Ja se, että jos Kristuksen arvo on riittävän suuri meidän elämässämme, niin silloin meillä on myöskin aikaa hänelle. Meillä on aikaa viettää hänen kanssaan, aikaa viettää hiljaisuudessa hänen kanssaan. Ja mä ajattelen, koska Kristus on salattu persoona, niin Kristus on samalla myöskin salattu tie, koska hän on tie. Ja jotta me pääsisimme etenemään tällä tiellä, niin näiden salaisuuksien täytyisi avautua meille. Ja sen tähden mä ajattelen, että usko Jeesukseen ei ole pelkästään harrastus, se on elämäntapa. Se on enemmän kuin harrastus. Harrastukseen voidaan mennä ja harrastuksesta voidaan tulla, mutta Kristusta ei voida jättää välillä. Ja niin kuin yksi veli istui jossakin Esson baarissa, joi kaljaa siellä ja toinen meidän kysyi, kuinka sinä voi uskovana täällä näin juoda kaljaa, hän sanoi, että mä oon ottanut lomaa Jeesuksesta ja tästä uskosta. On niin raskasta tämä uskon elämä. Ei. Silloin on väärä Jumala kuva.
Jos uskoilema on niin kauhean raskasta ja rukoilu on niin kauhean raskasta, niin silloin meillä on vääränlainen yhteys Jumalaan. Rukous on rakkautta, niin kuin Paavo Hiltunen aikoinaan kirjoitti kirjankin nimeltä Rukous on rakkautta. Se on suhde Jumalaan, se on sellainen, silloin kun meillä on oikea rukoussuhde ja yhteys Jumalaan, niin sä haluat viihtyä siinä rukouksessa, hiljaisuudessa. Sä nautit siitä hiljaisuudesta, kun Jumalan hiljaisuus ja läsnäolo parantaa sun mieltäsi ja tuo sitä lepoa ja rauhaa ja palauttaa sen tasapainon, mistä elämä yrittää sysätä meitä pois koko ajan. Jumala on salattu, mutta hän haluaa paljastaa itseään meille koko aika enemmän ja enemmän. Ja sen tähden sanalaskujen kirja toinen luku, jakeet 1-5 sanoo näin, poikani koskee tyttäriä myös. Jos sinä otat minun sanani varteen ja kätket mieleesi minun käskyni, niin että herkistät korvasi viisaudelle ja taivutat sydämesi taitoon, niin, jos kutsut ymmärrystä ja ääneesi huudat taitoa, jos haet sitä kuin hopeaa ja etsit sitä kuin aarretta, silloin pääset ymmärtämään Herran pelon ja löydät Jumalan tuntemisen. Jälleen kerran tämä ajatus siitä, kuinka paljon me arvostamme Jumalan henkeä ja sitä pelastusta ja Jumalan sanaa, jonka me olemme saaneet. Matteus 7, jakeet 7 ja 8. Anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan, sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Tässä on tämä jokainen. Tämä pitää sisällään meidät kaikki. Eli kysymys on vaan siitä, että kuinka paljon me anomme, kuinka paljon me etsimme, kuinka paljon me haluamme. Ja tehtiin T-tupatyötä Hämeenlinnan torilla noin 10 vuotta ja siellä oli kerran yksi kaveri tuli siihen eteen ja sanoi, että ei Jumalaa ei ole ja ei hän auta. Ja vähän niin kuin lauloita tässä, se sama idea juuri tässä. Ja mä sanoin, että onko se rukoillut, ootko sä etsinyt Jumalaa? Olen. Mä olen rukoillut Jumalaa. Mä sanoin, kuinka monta kertaa sä oot, kuinka paljon sä oot? Mä oon kerran rukoillut Jumalaa. Eikä hän vastannut, ei hän auttanut. Mä sanoin, että hetkinen, että ongelma on nyt se, että Jumala ei ole niin kuin joulupukki tai Jumala ei ole tällainen automaatti, sä laitat kolikon sinne, sieltä tulee Coca-Cola-pullo saman tien, vaan että Jumalaa tulisi etsiä ja Jumala vastaa aina, mutta ajallaan ja omalla tavallaan ja hän ei tuntenut ollenkaan Jumalaa. Mä en tiedä mikä se, mutta mä uskon, että se T-tupa-työn arvo oli kuitenkin suuri. Se oli enemmän kylvämistyötä kuin niittämistyötä sinä aikana. Mutta nuoret tuli sinne ja ne kyseli ja kauheita väittelyä evoluutioteoriasta. Ja sitten tämä sama vitsi, niin kuin ainakin, ne tuli aina, ne kysytään saman kysymyksen, että voiko Jumala luoda niin suuren kiven, että hän ei jaksa sitä itse nostaa? Tämä oli aina tämä sama. Mutta kyllä mä uskon, että niillä jonkunlaista halua oli kuunnella, koska ne sinne tuli. Ne tuli sinne ja ne tuli kyselemään, mutta ne ihmiset, jotka etsii, anoo ja kolkuttaa koko ajan, ne tekee uusia löytöjä. Ja mä uskon, että ainoat se uskova, joka haluaa päästä elämäntiellä eteenpäin, niin se edellytys on se, että meidän tulee etsiä, anoa ja kolkuttaa ihan koko aika. Koska hän haluaa antaa meille uutta koko ajan. Juuri niin kuin täällä äsken veli luki, että Jumala on rikas antaja kaikille, jotka häntä avuksi huutavat. Hänellä on aina antaa meille jotakin uutta. Kuulin erään pastorin kertovan näin. En sano nimi, mutta kuulin hänen sanomaan näin, että ei hän ole enää Raamatusta mitään uutta saanut. Mitään sanonut, kuinka moneen 10 vuotta. Mä ajattelin, että ei voi olla totta. Sä et saisi olla oikeasti pastorina enää. Jos et saa enää uutta Raamatusta, niin sä et saisi oikeasti olla pastorina. Koska sanan pitää puhua ja ruokkia koko aika. Aina kun ihminen saa uutta, niin hän voi jakaa sitä uutta myöskin eteenpäin. Se on erittäin tärkeä asia.
Että meitä ruokitaan. Jumala haluaa ruokkia meitä sanallaan. Jeesushan käski meitä rukoilemaan joka päivä, että anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ei hän käskenyt meitä rukoilemaan, anna meille tänä päivänä meidän eilinen leipämme. Ei, vaan jokapäiväinen leipämme. Aina uutta tuoretta, niin silloin me kasvamme ja pääsemme eteenpäin. Mä uskon, että Jeesus on tie, jolla tehdään uusia löytöjä koko aika. Tänäkin iltana mietipä sitä nyt. Mä oikein pyydän kaikkia sulkemaan silmänsä juuri nyt. Ja mieti, mitä sinä pyytäisit Jumalalta tänään. Mitä sinä haluaisit Jumalalta tänään? Minkälaisen hengen lahjan sinä haluaisit häneltä? Mitä sinä haluaisit, että hän tekisi sinulle tänä iltana? Millä tavalla sinä haluaisit, että hän parantaisi sinun tänä iltana? Nämä kaikki on Jumalan armolahjoja ja hän haluaa antaa meille uutta. Kysymys on siitä, kuinka paljon me haluaisimme saada jotakin uutta. Kun me kuulemme ja otamme siemenen vastaan, usko tulee kuulemisesta, kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Hän haluaa ruokkia meitä jollakin uudella, mutta mitä sinä haluat, mitä sinä kaipaat tänä iltana Jumalalta? Tämä on se asian, oikeastaan asian ydin. Eli Jeesus puhuu aina periksi antamattomuudesta. Periksi antamaton rukous. Siitä, että ei anneta ystävät periksi, jos meillä on joku sairaus, jos meillä on joku vaiva, jos me kaipaamme Jumalalta jotain uutta, niin ei anneta periksi. Hän puhui heille vertauksen, Luukas 18.1. Hän puhui heille vertauksen siitä, että heidän tuli aina rukoilla eikä väsyä. Ja sitten Jeesus antoi vertauksen tästä tuomarista, joka ei pelännyt Jumalaa, ei hävennyt ihmisiä. Ja siinä kaupungissa oli leskivaimo, joka vähän väliä tuli hänen luokseen ja sanoi, auta minut oikeuteeni riitapuoltani vastaan. Mutta pitkään aikaa hän ei tahtonut, vaan sitten hän sanoi mielessään, vaikka en pelkää Jumalaa, enkä häpeä ihmisiä, niin kuitenkin, koska tämä leski tuottaa minulle vaivaa, minä autan hänet oikeuteensa, ettei hän lopulta tulisi ja kävisi minun silmilleni. Niin Herra sanoi, kuulkaa mitä tuo väärä tuomari sanoo. Eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta valituillensa, jotka häntä yötä päivää avuksi huutavat, ja viivyttäisikö hän heiltä apuansa? Minä sanon teille, hän toimittaa heille oikeuden pian. Kuitenkin kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä? Eli kaksi avaintekijää, usko ja periksi antamattomuus. Ja usko tulee kuulemisesta niin, että kun sinä rukoilet, niin sinä saat tietoisuuteesi sen, mitä Jumala haluaa antaa sinulle seuraavaksi, mitä Jumala haluaa tehdä sinun elämässäsi seuraavaksi, ja sitten ihminen on periksi antamaton ja etsii tätä. Oletko nähnyt koskaan ihmistä, joka on rakastunut? Kuka on nähnyt? Oikein siis tosissaan, oikein tosissaan rakastunut. Niin. Eikä tämmöinen rakastunut ihminen aika lailla panosta siihen rakkauden kohteeseensa? Jotakin mä näen epäileviä katsoja. Kyllä, silloin oikeasti panostetaan siihen. Silloin kyllä oikeasti siinä on se rakkauden tuoma tuli ja se palo ja se into. Ja Jumala haluaa, että meilläkin olisi tämä ensirakkauden palo ja ensirakkauden tuli. Ja hän nuhtelikin Efeson seurakuntaa siitä ilmestyskirjassa, kun ei ollut tätä ensirakkauden paloa ja sitä tulta. Ja Jumala haluaa, että meillä on tämä. Ja jos meillä on se, niin se rakkauden tuli, se pistää meidät liikkeelle etsimään, anomaan ja kolkuttamaan. Täällä Joonaksen evankeliumissa luvussa 16 Jeesus puhuu opetuslapsille ja sanoo näin. Sinä päivänä te ette minulta mitään kysy. Totisesti minä sanon teille, jos te anotte jotakin isältä, on hän sen antava minun nimessäni. Tähän asti te ette ole anoneet mitään minun nimessäni. Anokaa niin te saatte, että teidän ilonne olisi täydellinen. Nyt tulee tämä tärkeä virke. Tämän minä olen puhunut teille kuvauksilla, mutta tulee aika, jolloin minä en puhu enää teille kuvauksilla, vaan avonaisesti julistan teille sanomaa isästä.
Sinä päivänä te anotte minun nimessäni, enkä minä sano teille, että minä olen rukoileva isää teidän edestänne, sillä isä itse rakastaa teitä sen tähden, että te olette rakastaneet ja uskoneet minun lähteneen Jumalan tyköön. Eli Jeesus puhui kuvauksilla, hän puhui vertauksilla, hän puhui peitetyin sanoin. Ja ihmiset eivät ymmärtäneet, mutta Jeesus antaa lupauksen tässä opetuslapsille, että tulee aika, jolloin teille ei enää puhuta kuvauksilla, ei vertauksilla, vaan avoimesti. Mikä tämä aika on? Mitä me voidaan tehdä sille? Mikä on meidän osuutemme, että me pääsimme tällaiseen keskusteluyhteyteen Jumalan kanssa? Että hän voisi puhua meille avoimesti. Ja onko Raamatussa esimerkkejä ihmisistä, joille Jumala olisi puhunut aivan avoimesti? No, jos me ajatellaan opetuslapsia, Jumala oli heidän edessään, Jeesus oli heidän edessään, mutta Jeesus puhui heille peitetyin sanoin. Ja ne, jotka olivat kiinnostuneita, niin he menivät Jeesuksen luo ja Jeesus selitti heille sen, mitä hän tarkoitti puheillaan. Ja opetuslasten silmät avautui pikkuhiljaa ymmärtämään enemmän ja enemmän Jeesusta. Eli ikään kuin Jeesuksessa otettiin peitteitä pois ja samalla myöskin ihmisestä otettiin peitteitä pois. Miksi meille puhutaan peitetyin sanoin? Siksi, koska meillä on niin paljon peitteitä itsessämme ja meidän silmiemme ja sydämen silmien päällä. Sitä mukaan, kun me tiedostamme omat peitteemme ja esteemme, niitä peitteitä otetaan pois, niin samalla myöskin me näemme Jumalan selkeämmin, koska Jumalakin silloin, hänkin alkaa puhumaan meille avoimemmin ja avoimemmin. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Sitä, että kun me kohta rukoillaan, ja me rukoillaan sitä, että me kaikki voisimme nähdä, saada Jumalalta jonkun hengen ilmoituksen. Ja kun sä laitat silmät kiinni, niin sulle voi tulla esimerkiksi kuva silmien eteen. Sä voit nähdä yhtäkkiä, sulle tulee silmien eteen juomalas. Ja siellä on vettä. Sä alat kuvailla, joo, mä näen juomalasin. Siellä on, se on lähes täynnä vettä, mutta ei ihan täynnä. No sä näet tämmöisen näyn. No sitten sä rupeat miettimään, että mitähän Jumala haluaa puhua minulle tuon näyn kautta, koska se on peitetty puhe. Nyt mitä lähempänä uskova elää Jumalaa, niin hän saattaa nähdä näyn vesilasista, mutta sitten Jumalan henki myöskin sanoo, että tuolla saarnaajalla on jano ja sen täytyy ottaa kulaus. Oliko huono vitsi? No olisin vähän, mutta vielä paremmin keksinyt tähän väliin. Joo. Eli tämä on se asian ydin, ystävät, että mitä lähempänä me päästään Herraa, niin sitä avoimemmin hän puhuu meille. Mitä enemmän mitä läpinäkyvämpiä meistä tulee, niin sitä avoimemmin Jumala puhuu meille. Eli tämä on se, ongelma ei ole Jumalassa, ongelma on meissä. Kuinka paljon meissä on peitteitä, kuinka paljon me salailemme asioita. Jos me ollaan ihan avoimia ja rehellisiä koko ajan, niin sitä kautta me alamme ymmärtämään Jumalan puhetta tarkemmin ja tarkemmin. Jos me mennään vielä pari ajatusta, mä tuon tähän näin, 4. Mooseksen kirja, luku 12. Täällä on tilanne, jossa Mirjam ja Aaron, jotka olivat Mooseksen sisaruksia, ne alkoi parjaamaan Moosesta etiopialaisen naisen tähden, jonka hän oli ottanut vaimokseen. Ja he sanoivat, ainoastaan Mooseksen kautta, kun Herra puhuu. Eiköhän puhu myös meidän kauttamme ja Herra kuuli sen. Mutta Mooses oli sangen nöyrä mies, nöyrempi kuin kukaan muu ihminen maan päällä. Niin Herra sanoi äkisti Moosekselle, Aaronille ja Mirjamille, menkää te kaikki kolme ilmestysmajalle. Ja he menivät kaikki kolme sinne. Silloin Herra astui alas pilven patsaassa,
asettui majan ovelle ja kutsui Aaronia ja Mirjamia, molemmat menivät sinne. Ja Herra sanoi, kuulkaa minun sanani. Jos keskuudessani on profeetta, niin minä ilmestyn hänelle näyssä, puhun hänen kanssaan unessa. Mutta niin ei ole minun palvelijani Mooses. Hän on uskollinen koko minun talossani. Hänen kanssaan minä puhun suusta suuhun, avoimesti enkä peitetyin sanoin. Ja hän saa katsella Herran muotoa, miksi ette siis pelänneet puhua minun palvelijaani Moosesta vastaan. Eli Jumala puhuu tässä, jos on profeetta, jossa on vielä peitteitä, niin hänelle puhutaan peitetyin sanoin. Mutta Mooses oli ollut 40 vuotta erämaassa. Ja ei hän ollut siellä pelkästään lammaspaimenena. Minä uskoin, että Jumala puhui, kasvatti Moosesta erämaassa, opetti häntä kuuntelemaan Pyhän Hengen ääntä. Ja Mooses oppi 40 vuoden aikana yksinäisyydessä, hiljaisuudessa. Ei ollut mitään muuta meteliä kuin lampaiden määkinä. Ja sen takia hän oppi olemaan hiljaisuudessa, viettämään aikaa siellä. Ja hänestä tuli täysin avoin, mutta samalla täällä sanotaan näin, että Mooses oli sangen nöyrä mies. Tämä on aika mielenkiintoinen sana, tämä nöyrä. Hebrean kielellä aniv tarkoittaa, hän oli sangen ahdistettu mies. Että hän oli niin semmoisessa asemassa, että kun kansa valitti koko aika, niin Mooses joutui ottaa sen paineen vastaan. Eli tämä asema toi myöskin omat kuormansa ja vaikeutensa siinä, mutta hän oli nöyrä, Mooses oli nöyrä, nöyrempi kuin kukaan muu ihminen maan päällä. Hän ei ruvennut väittelemään ihmisten kanssa, hän ei ruvennut tappelemaan. Hän monta kertaa, kun hänen eteensä tultiin ja joku valitti hänelle, niin hän meni siitä suoraan polville ja alkoi rukoilemaan. Ei alkanut väittelemään, tappelemaan, pyysi Herraa apua kaikissa tilanteissa. Ja tämä oli todella hieno tapa toimia tässä. Siis Mooses oli uskollinen koko minun talossani. Hänen kanssaan minä puhun suusta suuhun avoimesti enkä peitetyin sanoin. Ja hän saa katsella Herran muotoa. Eli koska Mooses oli läpinäkyvä, niin Jumala puhui hänelle avoimesti. Mitä on läpinäkyvyys? 1 Johanneksen kirja 1:7. Jos me valossa vaellamme niin kuin hän on valossa, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Tämä läpinäkyvyys viittaa juuri siihen, esimerkiksi avioliitossa läpinäkyvyys on sitä, että ei salata puolisolta yhtään mitään. Että puoliso saa jopa, ajatelkaa, niinkin vaikeita asiaa kuin se, että puoliso saa katsoa sun kännykkääsi, mitä siellä tekstiviesteen sä oot ottanut vastaan. Eli juuri se, että sä et salaa yhtään mitään. Ja silloin, kun ihminen on aivan avoin, rehellinen, on sellainen keskusteluyhteys puolison kanssa esimerkiksi, että sä pystyt puhumaan tunteista. Ei vaan säästä tai siitä, mitä nyt pitäisi seuraavaksi tässä talossa fiksata tai jotain, vaan että sä pystyt puhumaan omista tunteistasi. Miltä minusta juuri nyt tuntuu? Ja päästään niin kuin syvään keskusteluyhteyteen puolison kanssa, niin silloin ihminen on avoin ja läpinäkyvä. Ja kun ihminen on tullut avoimeksi ja läpinäkyväksi, niin hänen Jumalan suhteensa tulee myöskin avoimeksi ja läpinäkyväksi. Ja silloin Jumalakin alkaa puhumaan hänelle tarkemmin ja selkeämmin, eikä niin salattua puhetta. Eli jos minä salailen asioita, niin Jumala salailee kanssa asioita, koska Jumalakin on peili minulle. Puoliso on peili minulle. Minä olen peili puolisolle. Me olemme peilejä toinen toisillemme. Mä kattelen teidän ilmeitä koko ajan, kun mä tässä saarnailen ja katson, että alkaako ilmeet näyttää sitä, lopetan nyt. Hyvä mies jo. Mutta kohta me aloitamme rukoilemaan. Mutta Jumalan sana on myöskin peili. Ja Raamattu kertoo meille tästä. Ja kun me katsomme tätä Jumalan sanan peiliä,
niin tässä me näemme, millainen on Jumala. Mutta tämä peili näyttää meille myöskin, millaisia me olemme. Se antaa tarkan kuvan meistä. Se antaa vaiheittain tarkentuvan kuvan meistä. Toinen korintolaiskirje 3:14-18 sanoo näin. Puhutaan Israelin kansasta ensin. Mutta heidän mielensä paatuivat siellä vielä tänäkin päivänä sama peite. Vanhan liiton kirjoituksia luettaessa pysyy pois ottamatta, sillä vasta Kristuksessa se katoaa. Puhutaan siis juutalaisista, jotka eivät tunne Kristusta, niiden sydämensä päällä on peite. Vielä tänäkin päivänä, kun Moosesta luetaan, on peite heidän sydämensä päällä. Mutta kun heidän sydämensä kääntyy Herran tykö, otetaan peite pois. Sillä Herra on henki, ja missä Herran henki on, siinä on vapaus. Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin, katselemme Herran kirkkautta kuin peilistä, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Eli mitä tarkemmin ymmärrät sanaa, niin sitä tarkempi peili on sinun silmiesi edessä. Ja mitä tarkemmin peili sinun silmiesi edessä on, niin sitä enemmän sinä olet muuttunut tämän peilin, eli Kristuksen kaltaiseksi. Lopulta, kun me saamme nähdä Jeesuksen kasvoista kasvoihin, niin meistä on tullut samanlaisia kuin Jeesus. Ihan samanlaisia sillä. Siellähän sanotaan ensimmäisen Johanneksen kirjeessä, jossakin sanotaan näin, että... Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia, 1 Johanneksen kirje 3:2. Eikä ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisiksiin sikseen, kun hän ilmestyy. Sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Ilman peitteitä, niin silloin meissäkään ei ole enää peitteitä. Niin silloin me näemme hänet sellaisena juuri kuin hän on. Ja silloin meistä on tullut samanlaisia, ja me katselemme häntä, niin me katsomme peiliä. Ajattelepa nyt, jos Jeesus ilmestyisi sinulle tänä iltana tai tulevina päivinä, hän ilmestyisi sinulle sun silmies eteen, sä olisit kotona siellä rukoilemassa, ja Jeesus ilmestyisi sinulle ja tulisi aivan lähelle sinua ja katsoisi suoraan sua silmiin. Mitä luulet, muuttaisiko se hetki sinut? Aivan varmasti muuttaisi. Sä et unohtaisi sitä koskaan, sitä tilannetta, sitä hetkeä. Ja sen tähden tämä kohtaaminen, kun hän ilmestyi, muistatteko, kun hän ilmestyi näille Emmauksen tien kulkijoille, kun hän oli noussut ylös? Hän ilmestyi heille toisen muotoisena. Hän ilmestyi heille toisen muotoisena, koska nämä Emmauksen tien kulkijat, nämä kaksi veljestä, olivat järkyttyneitä siitä, mitä oli tapahtunut. He olivat masentuneita, niin he eivät tunnistaneet Jeesusta, vaikka he näkivät hänet. Jeesus ilmestyi heille toisen muotoisena, koska he eivät olleet tasapainoisessa hengen täyttämässä tilassa sillä hetkellä. Mutta nyt kun me rukoilemme kohta, ystävät, ja me saamme täyttyä pyhällä hengellä, Jumala saa täyttää meitä. Mitä enemmän olet täynnä Jumalan henkeä, sitä kirkkaammin voit ymmärtää niitä sanomia, mitä Herra haluaa puhua sinulle tänä iltana. Hän puhuu meille, hän voi näyttää peitetyin sanoo, jollekin voi puhua vähän selkeämmin. Kaikki riippuu siitä, missä määrin meissä on vielä peitteitä. Jos meidän elämässämme on syntiä, meidän elämässämme on käsittelemättömiä Jumalan sanan vastaisia mielenlinnakkeita, ajatusmalleja, vääriä asenteita, vääriä arvoja, niin silloin Jumala puhuu meille peitetyin sanoin. Meissä on peitteitä, hänessä on peitteitä.
Mutta kun hän saa valaista meitä ja näyttää, että okei, mulla on nyt tommonen peite tuossa elämässäni, että mulla ei ole aikaa Jumalalle. Ja mulla on peite. Mä en ole huomannut sitä, että ei mulla aikaa. En mä olekaan niin kuin Daniel, joka 3 kertaa päivässä rukoili Jumalaa säännöllisesti. Mutta kun mä tajuan sen, että Herra, mä oon laiminlyönyt sinua, mä en olekaan rukoillut. Kun ihminen oivaltaa tämän, niin silloin jo peite otetaan pois häneltä. Ja silloin ihminen alkaa näkemään jo Jeesuksen tarkemmin sen jälkeen. Onko tämä ymmärrettävä? Joo. Ja sen takia tämä on niin tärkeää, että me oivalletaan se, että mitä enemmän me suostumme siihen, että meistä otetaan peitteitä pois, niin sitä kirkkaammin Kristus alkaa ilmestymään meidän elämässämme.